Sä katsot viinisuositus 2.0, mun nimi Ilkka Siren, ja nyt on aika uuden viinisuosituksen. Tällä kertaa siirrytään Australiaan, aloitellaan syksy australialaisella valkkarilla. Alkoon on saapunut tämmönen uutuus, etiketti saattaa olla monelle tuttu, ainakin tämä nimi Penfolds, eli tämmönen kuin Penfolds Thomas Highland Chardonnay Adelaide 2010. Penfolds on erittäin tunnettu australian tuottaja, ollut gameissa jostain 1800-luvulta lähtien, joten historiaa löytyy paljon ja viinin tekotaitoja samalla lailla. Monet sanoo, että määrä ei ikinä voita laatua, mutta tässä tapauksessa nämä on ainakin osoittanut sen, että se ei meinaa, että vaikka tekee paljon viiniä, että se olisi huono laatusta, eli he ovat tunnettuja siitä ja palkittu moneen kertaan, että ne on tehnyt paljon erittäin korkealaatuisia ja hyvähintaisia viinejä. Anyways, pistää nokka lasia, niin kuin sanoin, niin rypelelaike on Chardonnay. Tästä heti huomaa, kun pistää haistaen, niin huomaa, että viini on viettänyt jonkun aikaa tammessa. Eli sieltä tulee tämmöistä niin kuin mietoa, tammitettua aromia. Mä tiedän, että tämä tammitettu Chardonnay-skene on aika omituinen, että monet joisivat mielellään kaikkea muuta, mutta Chardonnayn kanssa tammi toimii erittäin hyvin, on varmaan eräitä, varmaan paras rypelelaike, joka ehkä tammen kanssa valkoisista menee yhteen, mutta siinä tammen kanssa pitää olla tosi varovainen, koska jos siinä vähäkään liikaa, niin sitten tulee ylitammitettu ja tylsä ja blah, liian överi. Mutta tässä se ei ainakaan tunnu tulevan nokkaan mitenkään erityisen paljon, muistaakseni tässä on näistä tammeista on ollut vain 35% on ollut uutta tammea, koska jos olisi ollut kaikki uutta tammea, niin sitten se olisi ollut helposti ihan niin kuin nappulat kaakko ja sitten ei olisi mitään muuta haistanutkaan. Mutta sieltä tulee myös tämmöistä niin kuin Hakuna Matata, tämmöistä niin kuin trooppista hedelmää, grapefruittia ja kaikkea muutkin voi. Viehättävän nenä maistetaan. Se Chardonnay ja tammin yhdistelmä tuo tähän tämmöistä niinku kermaisuutta. Ja tässä löytyy vähän viskositeettiä, eli tämä ei ole semmoinen niinku litslöts, kevyt valkkari, vaan tässä löytyy vähän niinku bodya ja vähän semmoista niinku tuhtiutta. Ja tämä on vähän tämmöinen niinku vakavampi valkoviini, eli ruokapöytään ehdottomasti. Ja jos jollakin vielä on rapujuhlia edessä, niin mä luulen, että tämä kyseinen vinkku saattaisi toimia rapupöydässä aika hyvin ja muutenkin fisujen kanssa, joten testatkaa tänä viikonloppuna, jos on mahdollisuus. Muistaakseni se pitää luntata, paljon se maksoo. 12.98, eli 13 EG, niin sillä poistuu tämä pullo. Ehdottelen, käykää kokemassa ja pistäkää kommentti alapuolelle. Ei muuta kuin ensi viikko ja seuraavaan viinisuositukseen. Morjes!